Tässä videoluennossa tarkastellaan aihetta, onko opettajan viisauden mittari muuttunut. Vanhaksi opettajan viisauden mittariksi voidaan kutsua sitä, jossa opettajalla on opetussisältönsä suvereeni hallinta ja sitä kautta opettajan viisaus piilee tiedossa. Tällöin opetus on tiedon jakamista ja opiskelijan prosessi keskittyy ja opettajan prosessi keskittyy tiedon siirtämiseen oppijalle, ja tiedon siirtymisen tarkistamiseksi tarvitaan arviointi, joka tyypillisesti on yksilösuorituksena tehtävä koe. Tällainen toimintatapa onnistuu jopa niin sanotusti sokkotreffinä, jossa opettaja on laatinut tavoitteet ja arviointikriteerit ja suorittaa arvioinnin, ja opiskelijalle riittää, että saapuu paikalle ja tekee, mitä opettaja tunnin aikana pyytää, niin lopputulos voi olla jopa erinomainen. Erityisesti tästä asetelmasta katsoen. Uudeksi opettajuuden mittariksi voidaan kutsua sitä, missä opettajan viisaus piilee oppimisprosessin ohjaamisessa. Eli painopisteenä on pedagogiikan suvereeni hallinta. Opiskeluprosessi sisältää paljon itsenäistä ja ryhmässä tapahtuvaa tiedonhankintaa ja jäsentämistä. Opettaja antaa arvioivaa ja ohjaavaa palautetta opiskelun edetessä. Tämä toteutus ei onnistu kovin helposti sokkotreffinä, koska arviointivastuuta siirtyy opiskelijalle. Opiskelu vaatii enemmän itseohjautuvuutta. Arviointikriteerit tulisi olla opiskelijan tiedossa, jotta hän voi ottaa vastuuta omasta opiskelustaan ja toimia itseohjautuvasti. Arviointi sisältää myöskin itsearviointia ja vertaisarviointia, ja jälleen arviointikriteerit täytyy olla avoimia, ei opiskelijalle sokkona. Ja saattaa olla, että opettaja käy arviointikeskustelua ja opiskelijan tekemästä itsearvioinnista. Edelleenkin arviointikriteerit ovat keskeisessä roolissa. Ja nimenomaan julkiset arviointikriteerit. Ja kun tästä vielä jatketaan eteenpäin, niin voidaan todeta, että osaamisen näyttäminen on keskeisessä roolissa uudessa opettajuuden viisaudessa. Opiskelijan osaamisen näyttö ei voi kaikilta osin tapahtua luokkahuoneessa kokeessa istuen, vaan se täytyy sisältää elementtejä todellisista ongelmista, todellisia ongelmia ratkomalla. Ja näin voidaan sanoa, että opiskelu oikeasti tavoittelee työelämässä tarvittavaa osaamista. Ja perusteena tässä se, että opiskelu keskiössä on osaamisen näyttö työelämäolosuhteissa, eikä vain oppimisen osoittaminen kirjallisen kokeen avulla. Ja sitten jälleen tämä kysymys, onko opettajan viisauden mittari muuttunut, niin vastaus on, että on muuttunut ja edelleen muuttumassa.
Ja tästä muutoksesta seuraa, että opettajan rooli oppimisprosessissa on, tai opettajan rooli oppimisprosessissa on muuttunut ja edelleen muuttumassa. Ja tätä kautta opettajan identiteetti on muuttunut ja myöskin edelleen muuttumassa. Opettaja identifioituu yhä enemmän pedagogian asiantuntijaksi suhteessa oman substanssialansa asiantuntijuuteen.